No niin, terveppä terve. Meikäläisen nimi on Jonni Vlogs ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo. Kyllä. Nyt joo. Sunnuntai 4. päivä lokakuuta. Ja niin. Tää on jo juttelutuokio taas. Että joo. Kaikki makaroni on mennyt. No. Täällä on vähän sen. No, otetaan nämä. Joo, ajatelkaa, kun nämä 4 viikkoa menee tosi nopeasti, tai viikko menee tosi nopeasti, niin kohta on Halloween. Mä ajattelin, ehkä lukee, ei lukee, vaan ihan maisteluvideo, Halloween herkkujen maisteluvideo. Ja kun viime vuonna ei tullut mitä maisteluvideo, miksi jo tänä vuonna tulee. Että joo. Joo, mä alan kohta huolestua tästä koronasta, kun toi mä luin eilen, että koronatapaukset on lisääntynyt laitilassa. Ja kuinka paljon on lisääntynyt, no ne varmaan halus niitä tietää, no tässä se tulee. 17 yhteensä on lisääntynyt. Ajatelkaa, 17. Mä taisin sanoa äsken 7, mut tarkoitin kyllä sitä 17. Joo, mä nyt editoin näitä vannoja syyskuun klippejä. Puolet jo YouTubeessa, puolet ei ole YouTubeessa.
cosas con ese lento tío, yeah. Vos te saca todo vento, escutaban como en pata, te decías en un paroto, corona, corona, no haré corona. Se olisi niinku tänään vuoden Halloween spesiaali se, että maistellaan Halloween herkkuja. Mitä? No. Noin nyt se tollentaa. Ajatelkaa sitä. Nyt on sunnuntai ja äkkänä viikonloppu menee kyllä. Ja niin. Ja kohta on joulu. Ei kauan mene, kun on joulu. Mä luulen, että taas tulee joulurunoja ja muut vaan jouluvlogeja tulee. Ja mä luulen, että se jouluruno on perinteinen tällä kanavalla, koska ja joulutervehdys ja jenne. Mä olen melkein joka vuosi on tehnyt joulutervehdys ja jouluruno ja jotain muuta vastaavaa. Mut saas nähdä millainen joulu on tänä vuonna, onks se ihan normaali joulu vai onks tää joku koronajoulu. Yks jouluvlogeista vois olla sinne nimi kuin koronajoulu. Miten se olis? Jontuloksin koronajoulukalenteri. Mites olis sinnonen nimi? Jontuloksin korona special joulukalenteri sulkuihin 2020 luukku 1. Joo, sinnonen. Huomenna. Mä mietin monissa on siivillä. Tuossa on ainakin yksi siivillä. Tarkoitan.
mä en oo ikinä siellä oppinut pesemään siivilöitä. Mun mielestä se on vähän hankalaa. No. Harjoitus tekee mestari vai miten se sitten sanotaan. Tänään tulee taas vitsikirja, jossa ei päivällä kohtaa, jossa ei varmasti illalla tule, kun mitä laittaa toi kameran lataukseen, toi pikkukamera, kun mä ajattelin kuvaa kaikki vitsikirjat tuolla pikkukameralla, että tällä kauhean järkkärikameralla. Loput mä kanoin, laitetaan nyt sinne meni ja sitten tähän tulee 8 minuuttia, kun keittivät rauhassa. Sitten laitetaan suolaa. Makaronia, kun ei ole nuudeleita. Mä voisin nyt opettaa teitä, miten tuota raastetta käytetään. Tätä ei saa laittaa, tätä töpseliä ei saa laittaa, kun tää laitetaan. Sitten jos käsi osuu, niin se leikkaa sormen irti. Tällain. Laitetaan ja sit tällain. Tää on se, millä painetaan raaste. Ja tietysti kaikki mun lahmat on käytetty. Mulla menee hermot. Toi on ihan kätevä kone, toi raastin. Täytyy pestä. Iloinen koira tullu jo. Nois. En mä muistanut näitä. Se tuli näin aikaisin jo. Näin olen edes laittanut niin aikaisin molemmo. Mä ajattelin kasvattaa partaa aina joulun saakka.
mä en jaksa. Katsotaan pystyks. Mä annan itselleni haasteen, että pystyks mä kasvaa tämän joulun saakka partaani. Sitten kun jouluaatto on, niin mä leittän sen pois. Että vierat uskaltaa tulla jättämään meidän kanssa. Ja siitäkin varmaan tulee video, kun leittän pitkän parran pois. Levy laitetaan. Ensin täytyy kuorita porkkanat. Ensiksi täytyy saada kuorimaan leikki tuota. Vanhat loppus jo, nää on näin pieniä. Sitten tarvitaan keppu, mihin mä kuorin. Näin siis yritän kuoria. Noin. Sitten huuhdellaan porkkana. Tässä on ensimmäinen. Jaha, sen merkki, että makaronit on valmiina. Mä en nyt muuta kaata pois. Onpas hassun näköinen porkkana.
enää viimeinen porkkana. Sen jälkeen voisin kaataa makaronit. En mä voi kastikkeen laittamia ainakaan. Koska mikrotöpseli ei oo paikallaan. Noin. Sitten tuli valmiiksi. Oi. Kakkapelle. Nyt mä voisin kaataa makaronit tonne siivilään. Noin. Sitten tää paikalleen. Töpseli paikalle. Ja tännystä äänä. Varmasti on. Sitten laitetaan porkkanat. Olisikohan 3. Sitten vaan no. Ei ihan tälleen, mut no. Se vähän niinku poksahti niinku. Noin. Sitten näin. Näin vähän makaroneja.
ei se haittaa, koska se riittää, koska mulla on vähän kasvaa. Mut no joo, se on moi. Tää on Advanced Warfare! Voimme muuttaa!